Terve! Tällä videolla mä esittelen teille KONS 11 kW kotilatauslaitteen. Tämä mielenkiintoinen aparaatti ottaa virtaa voimavirrasta. Tästä löytyy 4 erilaista versiota. Nyt meillä on tässä videolla tämä 11 kW versio. Löytyy myös 22 kW kolmivaihe, mutta sitten on yhdestä vaiheesta 7,2 ja 3,7 kW versio. Ja mun oma auto kun ottaa kolmesta vaiheesta virtaa, niin tää on siinä mielessä fiksu ja varma valinta. Tän laitteen mukana tulee tällainen säilytyslaukku sekä seinätelitys. Eli jos sä haluat, sä voit laittaa sen seinälle tähän tapaan. Kaapelin pituus on 5 metriä, eli se ylettyy helposti sitten tonne auton päähän vähän pidemmäkin matkan päästä. Ja mikäli haluat, niin voit ostaa kotilator.fi-verkkokaupasta tämmöisen Type 2 seinätelineen, että saat sen pistoolin kahvan tuohon seinälle näppärästi, että se pyörit tuolla maassa. Toinen semmoinen lisävaruste, mikä on hyvä olla, on tämmöinen sukoadapteri. Lähet reissuun ja saat ton kaapelin kytkettyä sukoon, mikä sulla ei olekaan voimavirtaa käytössä, ja lataus onnistuu sitten vähän pienemmilläkin tehoilla. Laitteessa on A ja B pikavirtasuojat. Ampeerit on säädettävissä 6, 10, 13, 16 amperia. Ajastin 1-6 tuntia. Ja voit säätää, että lataus lähtee käyntiin esimerkiksi 6 tunnin kuluttua. Sitten täällä löytyy kilowattituntimittari. Ja tuosta kilowattituntimittarista sä näet, kuinka paljon siellä on ladattu yhteensä. Sitten kun irrotaan seinästä, niin mittari nollaantuu. Siinäpä lyhyesti tämä KONS-latauslaite. Jos tuli jotain kyssäreitä, niin heittäkää niitä tuonne kommenttikenttiin. Muistakaa tykätä videosta. Kiitos kun katsoitte. Palataan taas. Moro moro!